No niin, lähdetään tämmöisellä liikkeelle. Teillä on hiukan eri värinen kuin tää, mutta periaatteessa sama tuonne Mertsarille oleva katka. Jonkunnäköinen rapun jäljitelmä. Eli koukkuna meillä mustadi. Ketä nyt oli? C47SD koko 4. Eli pikkusen rouhempi toi koukku koko. Sitten siellä on tuolla mallardi. Ja mä itse säästän nämä kaikki romut vanhat. Esimerkiksi niin kuin tässäkin tämä, mitä ei oikeasti niin kuin mihinkään muuhun itsellä keksi käyttöön. Niin nämä on just niitä, mitä mä käytän tuonne katkaperhoon. Sitten tässä perhossa on tuo ruskea karva. Niin tämä nyt sattuu olemaan Speiklevi Esox Puktaili, mutta käytetään tätä täältä. Tätä keskiosaa, mitä ei niin kuin itsellä juuri muualtu käytetty. Se yleensä jää aina se eri värin. Tässä meillä sitten siellä on silmät. Itse tehty silmiä. Sieltä valkataan sitten kaksi saman kokoista. Sitten siellä on antennit. Trapukko 0255. Vähän kellertävää toi siima on, mutta siitä tulee ihan hyvä. Sitten siellä on tämä niin sanottu jalkaosuus, niin se on tämmöistä Veniardin tämmöistä nauhaa, mitä tämä sitten ikään on. Ice Struggle Standard, tämä oliivi väristä. Sitten me laitetaan kierteeksi uniflossi. Tämä nyt on oliivi Dan, onko se sitten harmaaseen taittuva oliivi. Ja selkäkilveksi. Niin kuin tää se, mistä mä tykkään, lakarttu, niin tämmönen pinkkinen. Mut se, että kun siellä on jotain alla tässä kohtaa tommoista oliiviväristä, niin se selkäkilpi ei näytä pinkiltä, vaan se on hiukan kimaltavaa, mistä tulee se oliivi läpi. Ja lähetään värkkäille. Katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Sitten oleva pienempi koukku. Missin kuin tämä. Oli sen väli. Lanka kiinni tuonne tietysti. Ja niin kuin tavaa toi mallardi tai toi, niin se vähän niin kuin merkkaa sitä katkan suuta ja silleen, niin se pannaan vähän niin kuin tuonne, olisiko sanoa, 45 asteen kulma. Tässäkin jos haluaisi vielä, niin tätä voisi hiukan tasoitella. Tehdäänkin semmoinen. Eli nyppäsin tuossa toiselta sivulta, kun siinä oli jäänyt enemmän toisella sivulle. Ja tämä loppu on sitten pelkkää toi. Noin päät tuonne saman mittaisiksi. Noin, se on hänestä. Sitten me laitetaan siihen toi. Puktaili tohon. Mä oon leikannut tommosen nipu. Se saa olla mun mielestä pitempi kuin noin. Hiukan pitempi. Mä oon tasoittanut tän. Mä näytän sit ton. Tehdään toiseen päähän toi. Kokeilin tämän, miten tuolta irtoaa toi kamani ennen kuin mä lähdin tätä videoa tekemään. Tää yritetään saada sit niinku mahdollisimman hyvin jäämään tuohon niin sanotusti tälleen näin. Nyt karrikoin tätä. Eli tavallaan kaikki karvat tuohon koukun yläpintaan.
Sitten mä leikkasin tolleen vinoon, että se menee tuota päätä kohti. Syy se, että ne on tuolla vinoosti tuolla yläpuolella, niin on se, että kun me laitetaan tää silmä tänne, niin nyt kun siinä on se toi koukunvarsi ja toi puktailinippu tuolla yläpuolella, niin sitä ei tarvi sen enempää asetella, niin kuin ei yhtä. Tää silmä menee suoraan tuohon puktailinipuun ja siihen koukunvarren väliin. Saman mittaisiksi ne ja sitten jos haluat itse tehdä näitä silmiä, niin ne löytyy sieltä mun YouTube-sivut sille, että sieltä löytyy se yksi tapa tehdä näitä silmiä. Noin. Sitten me levitellään ne silmät tänne. Noin, niin kuin huomaatte, kuin helposti tää menee tää lanka tänne. Tai siis tää siima. Ja itse asiassa tiedoksi vaan tämän nali 040 tehty noin silmät. Sulatettu vähän ja epoksiin ja sen. Sitten me katsotaan. Seuraavaksi laitetaan noin antennit tonne. Tossa oli pätkä. No tästä täytyy katsoa sitten, mä oon ennenkin tehnyt näitä, mutta tää siima on tavallaan jollain lailla käyrä johonkin suuntaan. Ja tässä kohtaa se täytyy asettaa sitten just sinne, mihin se haluaa. Mä näet joskus kynnen kanssa yrittänyt käännellä ja kaikkea muutakin, niin noin, nyt se näyttää mun mielestä tuot ylöspäin. Pituudella ei ole niin mitään merkitystä tässä vaiheessa. Mä vien sen nyt tuolta keulan kautta ja katsotaan miten se asettuu. Mun mielestä ihan bueno. Nää käyristyy tänne liikaa tänne puolelle. Katsotaan, kun se onnistuu toi. Noin, onnistui se. Hyvin varovasti kynnen kanssa, kun taivuttaa. Nyt ne lähti tonne. Sitten me otetaan pieni sytkärileikki. Ihan tommonen pieni pallura sinne. Nyt tuli kauhean kokoinen tonne. Ja rumaakin vielä. Eli nyt nää vähän niinku lyhenenä. Noin. Noin. Nyt tuli omaa silmää ihan poina. Ihan textmarkerin kanssa. Jotkut kastaa nää tonne sidonta, mikä toi nyt, sidontalakka. Mä oon tehnyt se ihan näin vaan.
tussi molemmin puolet on sitten pienet raidat. Se, että onko tämä tarpeellista, onko nämä antennikat tarpeellisia. Jokainen säpättä ihan itse. Mutta tuohan se sitä tähän hommaan tämmöistä. Sanotaanko mielenkiintoista. Sitten kun meillä on tätä lakartuni, niin mä tykkään, että tosta kun aukaisee ton sentin pätkä tonne perään, niin sit tulee tommonen, voisiko sanoa kate tai kuori tai nyt se näkyy nätisti, se nousee tuo. Noin, se laitetaan sinne odottamaan. Sitten me otettiin tätä oliivi. Oliivi, uni, flossi ja noin, se on siellä alhaalla kiinni. Kokeillaan, jos ne pysyis tuolla jousessa noin tavara. Noin, ja sitten me laitetaan tuo runkotavara siihen kiinnittämään. Noin. Pannaan puolipolvi siihen, että sitten me voidaan pyöritellä tätä ihan niin kuin me tykätään. Tää pyöritellään sitten ihan vieri viereen ja vedetään noin karvat tonne taaksepäin, niin että ne mahdollisimman paljon tästä jää tätä karvaa tähän niin sanotusti jaloiksi. Ja sitten taas ihan vieri viereen sen takia, että tästä tulee nyt sitten oliivivärinä katka. Musta sidontalanka tuolla alla ja kun tää kastuu, niin sitten tulee vähän tummempi. Riippuen minkä väristä vettä ja mitä siellä pohjassa kasvaa ja minkä väri sinne katkat on. Tietysti sen mukaan sitten näitä, tätäkin materiaalia on meinaa hopeita ja hopeita ja ruskeita ja kaiken näköistä. Mä rupesin miettimään ihan oikeasti, että olisiko mun pitänyt tehdä toi niin sanottu häntä tuonne ennen tätä. Tehdään se nyt tässä vaiheessa. Ei muista ihan kaikki vaiheena. Noin. Eli otetaan täältä sopivaksi katsoma nippu. Sen ei tarvi olla kuin tämmönen tulitikun paksunen ja sit näitä päitä tasoitellaan. Se voi tehdä joko näin. Tai sit se voi tehdä työkalun kanssa. Eli karvan tasaustyökalu työnnetään ne tonne niin sanotusti latvaidel tonne. Sitten kolistellaan ja sitten kun me otetaan tää, niin pyöritellään hiukan. Sitten me nähdään ne karvat tuon suht koht tasainen nippu.
Tässä kohtaa voi näitä irtokarvoja ottaa pois. Ja niin kuin huomaatte, että tämä on aika iso nippu. Mutta kun me käytetään sitten tuo ohuin osa tuolta noin. Sitten me voidaan vetää niitä karvoja vähän ylöspäin. Muutama kierros lankaa tuonne, sillä että se pakottaa niitä tuonne ylöspäin. Noin. Sitten me leikataan nämä ylimääräiset vekeet. Tosiaan vaihtoehtona tässä olisi ollut, että tämä niin olisi sitonut tuonne kanssa ennen tuota rungon tekemistä. Mulla tuli nyt näin. Sitten me pakotetaan nämä kaikki karvat tästä niin sanotusta. Koko rungon mitat tuonne alapuolelle ja vedetään toi kilpi tuonne. Nyt se karkas se kilpi, kun se on hyvin kiinni. Se saa olla tommosia. Ei ne aina mene niinku trömpsys. Täällä sama juttu. Jätetään siihen hiukan, mutta nyt kun se kerran karkas. Tästä tulee silti kalastusperhopakki. Ei karka enää. Täältä samalla tavalla aukastaan toi. Sitten tulee kimalletta tuonne. Me laitetaan neulan kanssa tuonne taakse kanssa pikaliimaa. Paikataan tää kämmääminen. Eli nyt me tuo pyrstön päältä puuttuu se kiiltävä osio. Nyt se silti jää tuohon päälle ja kun me lukitaan se tuolla kiertellä, niin ja tätä voi sitten sormien välissä tälleen näin pyörittää, niin siitä tulee, se ei levii niin paljon. Hammasharja on jossain hukassa. Ettei nuo jalat nouse kaikki tänne sivulle. Jäisi tuonne alle sinne, missä ne kuuluukin. Noin. Ja nyt kun tämä on mennyt oikeasti niin kuin trömpsös, niin paikataan näitä vähän jälkiin. Mä tuohonkin pikaliima. Ei tarvitse lakata eikä. Sitten puoli polvi sinne. Niin se on. Ja toinenkin. Sitten vähän oijotaan noit tuolta. Silmiä voi laittaa ulospäin. Noin. Ideoita siinä tuli tuosta sitomisesta ja noi antennit ja silmät ja puktailiin ja tämmönen materiaali. Ei onnistunut ihan niin hyvin kuin kuvittelin, mutta
tämähän nyt on oikeasti se katkaravu häntä ja sehän pakenee. Tai yleisesti ottaa ravu häntä ja pakenee pyrstö edellä. Et jos tuntee, että tätä on liikaa, niin ei taita, niin talaspäivä leikkaa yläpuolen pois, niin sit siitä saa vähemmän tota karvaa. Tuommoinen. Omasta mielestä ihan bueno katkapero. Tällaisia vinkkejä taas tänään. Kiitti, jos jaksoit katsoa. Ciao, moro!